Kiitos kaikki, mä oon Backbay, jälletkys vähän Staxel, ja viimeksi vähän remontoitiin noita metsin yläkertaa, suorikoiraset pääs sisälle, tähän akuuttia on piti sanoa. Ja mä kysyin teiltä mielipidettä siihen, että jos mä tekisin vähän semmosen raft-stylisen lautan tonne merelle ja laiturin vaikka siihen, ja enemmistö halus sen, joten let's do it, katsotaan miten se onnistuu, että pystyykö sinne niinku rakentaa silleen, että se niinku jää siihen, tai en mä tiedä, miksi sieltä katoisi, mutta mä tarvitsen paljon money, jotta mä saan verkkeihin rahaa, koska mulla nyt ei oikein ole mitään niinku tavaraa, millä mä voisin säätää noita juttuja. Tuja, joten many is so honey. Noin, ja sitten millaistakaan lauttamateriaalia meitsi haluais? Mä voisin haluta vaikka tätä peruslauttaa, tai tästä puuta. Se maksaa vaan 6 per puu, joten of course meitsi aikoo ostaa tätä, joka maksaa vähän. Luulis, että 100 blokkia riittää, sitä maksaa 10. Tästä tulee seinät. No nyt näitäkin on 100. Olisiko sulla mitään söpöä? Oi ihana sänky, kattokaa miten cute. Liikaa söpöä asioita, liian kalliita. Mulla ei ole rahaa ostaa noin kalliita asioita. Mrrr. Koska tässä on nähtävästi aika yö, niin voitais mennä tutimaan ja sitten aamulla mennä vähän rakentelemaan sitä lautta. Ja moni on ollut silleen, että osta eläimiä. No mä ostaisin eläimet, kun ne maksaa 10 tonnia. Mulla on vaan 2 tonnia. Ei mulla varaa ostaa toistaiseksi elukoita. Koska mulla ei vaan ole money. Huomenta, Harriet Cutie. Sori, mä en anna sulle ruokaa vielä, koska mulla ei vaan ole vielä antaa sulle ruokaa. Mua häiritsee toi kana. Mä en saa sitä tuolta kuopasta enää pois. Joten se on siellä kupassa. Kuopassa nyt loppuelämänsä niin sanotusti. Täällä me ollaan. Siellä näkyy mun palkkiblokki, mikäli ei, joten kyllä sinne voi rakentaa. Se pysyy siellä. Goodie. Eli tehdään eka semmonen kiva pieni laituri tähän. Mun laituri. Eiku joo. Tää menee tälleen kivasti tää veden päälle, koska se vesi on tavallaan lattiaa. Noin. Siinä on kiva laituri. Hypätään veteen. Tehdään se rafti vähän tänne. Vähän tänne päin, koska ei liian lähellä laituria, mutta se olisi liian tylsää, kun se olisi niin lähellä laituria. Tehän tyli tohon noin. Pääsenkö mä hyppäämään sen? Eli vaikka mä teen raft-tyylisen lautan, niin mä en silti tee siitä niin yliammuttua kuin raftissa, koska tässä pelissä on vähän vaikeampi kerätä värkkejä kuin raftissa esimerkiksi. Sitäkin mä mietin, että kun tää loppuu, tää mun lauta, niin mistä mä saan lisää lautaa? Jos mä rakennan tohon seinä, niin nähdään vähän näitä mittoja, että mä haluan kyllä lisää tätä ruskeaa, koska no, pikselipeleissä on vähän se, kun sä rakennat, sun pitää tää ekstra isoja kaikesta, koska pikseli nyt on tunnetusti vähän, miten sanois, silleen leveämpää. Ja voisin tämän nopeamman teleport home. Olen hyvin otettu tästä, että sä et myynyt näitä mun puitani, koska mä tartten näitä. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä semmosen mini-version mun raftin lautasta, koska ei nyt sinänsä ole vaikea. Mä teen vaan litteen siitä ja sitten mä laitan molemmin puoleen mini-tornit. Ja sitten se mun pottumaa niin sanotusti oli siellä. Sitten mulla oli se makuuhuone siinä toisella puolella. Aika hyvin mä vielä muistan mun raftin rakennelman. Not bad. Mut sinä sitä ei voi unohtaa, se on niin ikimuistoinen yksilö, se on niin iso ja valtava. Että jos sen unohtaa, niin ei oo kyllä ikinä nähnyt sarjaa mun kanavalta, joten suosittelen katsomaan Raft. Se on kiva sarja, siihen tutustutaan puupäähän ja herra haihin ekaa kertaa. Okei, kiitos. Älä enää toista. No ei sinne mei semmoset 2 tonnia. Not bad. Noin, myydä vähän noin, me 113. Nyt mennään rakentaa raftia ja todetaan, että me ollaan köyhiä. About tällänen. Oh voi. Mä tarvitsen tosi paljon tätä puuta vielä, että mä saan tästä about symmetrisen. About. Tai no ei enää tummal puuilla ole loppumassa vielä hetkeen, mutta toi vaaleapuu, sitä on liian vähän ja se loppuu.
todella nopeaa, koska sitä on vähemmän kuin tätä puuta. Ehkä mä nyt unohdan sitten sen mun kasvimaani täältä, koska ei tässä muutenkaan voi tehdä niinkään kasvimaata, joten... Joten mä nyt sitten tee tässä kasvimaata, että tästäkin tulee vain yhden levuinen tästä seinästä. Ja tätä vettä tosiaan ei voi rikkoa. Tässä lukee tota, että you can't pray, blah, et voi rikkoa tätä tiiliä, koska se on vettä. Ei nyt taisi niinku tällä mallilla, että mulla on täällä... Nää mun portaat ei oikein täsmää enää, koska tohon tuli toi... Yksi kerros about enemmän. Tänne näin minun puupalikkani. Nämä portaat pitää olla perfecto. Nyt mä pystyn kävelemään tänne ylös, koska tähän tulee se oviaukko. Tossa on se varastotila. Mä tarvitsen lisää sitä materiaalia. Noin mun puut kasvaa tosi hyvin, mutta jos mä meen vähän hetkonen. Mulla on tää jonkun postilaatikko täällä, josta mulla ei mitään haju, mitä mä sain. Tää on Eriksen postilaatikko. Mä voisin mennä vaikka koittaa myymään sen, jos siitä saisi vähän money. Eriksen postilaatikko ei voi myydä, no sit se saa olla tossa. Koska mä en tiedä mikä on Eriksen talo. Noin, ja ongelmana nyt on se, että täällä ei enää oo sitä materiaalia. Mites mä nyt sumplailen tän homman? No, kai mä sit ostan tätä. Kaippa 100 riittää. Mä ajattelin, että mä nyt teen silleen, että mä puran sen, mihin tulee se mun huussi talo, mikäli ei. Niin mä puran sen ja sitten mä laitan siihen varastotilaan sitä materiaalia ja tätä materiaalia sitten siihen, mihin tulee niinku se makuuhuoneen huoneisto sun muuta. Että tehdään tällainen pieni kompromissi tässä vaiheessa. Eli tässä olisi nyt sitten se tila uudelleen, mutta vähän modernimpana. No ei kai siinä. Mä tein muutenkin, kun mä en pysty tekemään sitä ihan identtis, koska tässä ei ole mitään vedenkeruukojeita sun muuta. Joten mä ajattelin, että voisin tehdä yhden kommentin vinkkien mukaan niin sanotusti. Voisin tehdä oman uima-altaan tonne alle. Se olisi aika jepa idea ainakin mun mielestä. Oma uima-allas merellä. Se olisi aika cool ja täällä ei ole haikaloja. Joten se ei myöskään haittaa mitään, vaikka... Vehen varpaat kastuu. Tää alkaa näyttää itseasiassa hyvältä, mutta mä tarvitsen aivan sairaan paljon valkosta. Niin joo, ja mulla olisi jonkun sorti ihmeellinen siltakin siinä mun raftissani. Sitä puutusta, että tästä menisi se silta. Näin. Ja täällä voisi olla tällainen, että tänne tulee tällainen pieni uloke, mistä niinku voi mennä vaikka kalastamaan. Tai hyppiä vaikka mereen, koska mä en nyt tee sitä niin korkeaksi kuin se oikeesti olisi. Niin se uloke on sitten niinku tässä kohtaa. About noin. Jaa. Sitten mä tarvitsen paljon lamppuja, mä tarvitsen vaikka ja mitä. Täällä on joku rakennus, missä mä en oo ikinä ennen ollut. Mä en tiedä mikä tää rakennus on. Onks tää niinku jonku kotitalo vai? Toivottavasti ei oo, koska jos tää on niin... Ouu. Tää on moderni talo. Mun on pakko sanoa, että cool. Oho. Tää on modernisuuden huipentuma. Nice, tää on cool. Kenen talo tää on? Sinänsä kun täällä on muuttolaikotikotti ja kaikki, niin ei tää välttämättä oo kenenkään. Mä nyt lainaan sulta muutaman lampun, kuka ikinä asutkaan täällä. Kuka siinä asuu? Tää on Cecil's home. Toivottavasti Cecil ei nyt muuta tuolta pois, kun mä nyt vähän lainasin siltä lamppuja. Mutta myös sinä olis nähnyt sitä, joten tuskinpa se nyt haittaisi, vaikka se muuttaisikin pois. Tässä on aika lailla saman näköinen kuin se mun raftiin se. Mut mulla ei tietenkään ole mattoa siellä, mutta about tällainen. Ja sitten tää alhaalla oleva, tänne se uima-allas. Pakko sanoa, että aika niinku silleen... Romanttinen ajatus. Oma uima-allas meressä. Vähän kuutamouintia kuun loisteessa. Tännekin voisi tehdä tällaiset niinku pienimuotoiset ikkunat. Että näkee niinku vähän valoa sisälle, ettei ole aivan säkkipimeää. No ei se olisi ollut tällainen. Sitten vähän sitä valoa elämään niin sanotusti, mihin mä laitan sen tohon. No tossa se on hyvä. Noin. Sitten mä voisin tänne laittaa vaikka tohon, kun nää on tän näköisiä, näyttää vähän semmosilta kaiden lyhdyiltäkin samalla. Että nää ei niinku näytä mun mielestä edes valoilta. Mutta tää varastotila,
Mä nyt teen tähän tällaiset ikkunat, koska mun mielestä mulla ei raftissa ne seinäikkunat näissä palkeissa, niin mä nyt teen tällaiset ikkunastailiset. Ja sitten tähän kuuluisi jotain varastojuttuja. Mä voin laittaa siihen jotain huonekaluja korvaamaan näitä varasto-ulkonäköseikkoja. Se olisi tällainen ilman huonekaluja. Ihan moderni ja ihan kiva. Ja toi materiaali sen takia on tollasta, koska mun mielestä on ihan hienon näköistä materiaalia. Se näyttää vähän raftin niiltä seiniltä. Kun mä etin semmosen sukat samannäköisen, mutta sitten taas se materiaali loppu kaupasta. Mun piti ostaa tuo valkosta. Mut kai se mun mielestä on ihan kivan näköinen. Ei siinä on sitten mun raftin lautan miniatyyrimalli. Niin kuin te tiedätte, toi torni, sen pitäisi olla melkein, kun te katsotte sitä tornia. Totta se, mä en edes näe sinne ylös, mutta nyt se on vähän matalampi ja hillitympi, mutta ihan nice silti. Toivottavasti tekin tykkäätte ja kertokaa ihmeessä vaikka, että jotkut toi kommentti sille, että tee joku laiva tai vastaava. Mä voin harkita, että mä teen jonkunlaisen laivan. Mä voin harkita sitä, mutta kertokaa vähän mielipiteitä, että jos mä lisään tohon jotain, tai jos mä teen tästä laiturista vähän isomman tai silleen, tai kertokaa mielipiteitä, niin mä katon sieltä vähän jotain ja sovellan ja tälleen, you know. Muistakaa se, mötin näppölää, jos teet uskana, muistakaa painaa tilausnappulaa ja klikata nimimerkkiin, sieltä löytyy 1000+ pelivideota, joten suosittelen tsiikaamaan. Mutta anyways, mennään taas, moikka!